tässä teet? Aloitetaan. Niin. Moi vaan kaikki. Elikkä käytiin äsken hakea tällaiset limut, koska täällä on ihan sikakuuma. Ja niin. Eli me mennään huomenna luokan kaa tonne elokuviin, joten nähdään sit siellä. No niin, moi taas kaikki. Eli nyt se leffa loppu ja me tultiin takas tänne Puotilaan. Ja Vähän kertoa sit leffasta vähän. niin se leffa oli sellainen joku hollantilainen ja sitten siinä on sellainen poika, jota kiusattiin koulussa ja sitten Itsemurhan sen niin, takia. ja sit se oli aika surullinen. Niin. Voi hitto. Mut niin. Jos tykkäät tällaisista vlogimaisista videoista, niin muista jättää tykkäys. Ja tilatkaa kanavan. Se on moro. Moro.